Yksi päivä mä heräsin ja katoin, mikä toi on tää Wilma-viestejä, että sillä oli ollut Wilma-viesteissä joku Sakustars-juttu ja joku kilpailujuttu. Ja mä olin silleen, että okei, no pääsee kilpailemaan ja katsoa, että mitä osaa tai mitä taitoja osaa. Niin mä olin vaan silleen, että no miksei, eihän tässä menetä mitään. Että on pikkainen sillai, omassa kuplassa elävä henkilö, että katsotaan, että pystynkö astumaan oman mukavuuden kuplan ulkopuolelle. Mä oon Mike, mä laulan ja samalla kirjoitan meidän biisit. Vieressä on Edi, Edi soittaa bassoa. Kyllä. Ja sitten meidän rumpali Milo. Meidän opettaja vinkkasi meille, että tää voisi olla meille hyvä ja loistava mahdollisuus päästä näyttämään vähän mitä me osataan. Ja totta kai lähdetään mitallia metsästämään, että ihan niin kuin aina, niin tavoitteet on aina ylemmäs ja ylemmäs. Mä olen Lea Sireen ja olen media-alan opettajana, ammattiaineiden opettajana ja nyt Sakustars-kisahuoltajina ja tää on mun 12 vuosi. Mä oon Moisio Neerika ja nyt onkohan tää mun 5. vuosi ja toimin ohjaajana Hervannassa Hepolattikadulla. Opiskeletpa sä mitä tahansa, niin siellä saa olla luova, siellä saa näyttää sitä muuta osaamista ja sen ei tarvi liittyä ollenkaan siihen sun opintoalaan ja siellä on niin kuin kaikenlaisia taidelajeja, musalajeja, näytelmälajeja. Opiskelijat löytää niin kuin toisiaan ja kaltaisiaan ja siellä usein löydetään elinikäisiä ystäviä. Osaamispisteet kerryttävät yhteisten aineiden vapaasti valittavien opintoja. Kyllä mä koen, että vahvuus kulttuurikilpailuihin lähtiessä on, että me ollaan yhtenäinen joukkue. Meillä on äärettömän innostunut porukka. Ne on rakkaudesta lajiin mukana ja kannustaa ja tsemppaa kaikkia, ketä siellä osallistuu. Ei pelkästään tredulaisia, vaan kaikkia osallistujia. Hyvä yhteishenki. Sitä se on. Hyvä yhteishenki ja hyvin sanottu rakkaudesta lajiin. Olen Terhi Lehmussaari, Saku ry:n järjestösihteeri täältä Tampereelta. Sakun kulttuurikilpailut on perinteikäs, mahtava tapahtuma, nimeltään Sakustars. Sakun kulttuurikilpailussa kisataan monissa eri sarjoissa. On nämä live-sarjat, mitä on paikan päällä, järjestetään erikseen myöskin henkilöstön kulttuurikilpailut, jossa nyt tällä hetkellä on jaettu 4 eri sarjaan nämä, mihin voi töitä lähettää. Eli he eivät nyt sinne lavalle nouse, että antaa vaan opiskelijoiden esiintyä ja näyttää siellä parastaan. Sakussa tärkeintä on, niin kuin tässä nyt 25 vuoden kokemuksella voin sanoa, niin se sakuhenki, joka sinne laskeutuu. Rokereiteen ja reiluun.